Okei, iltaa kaikille tilaajille ja tänään mä oon kyllä Brawl Starsissa, mutta pahoittelut tästä äänestä, tää kuulostaa nyt vähän kämäseltä, mutta tää videon teemana oli avata tää Brawl Passi mulla tässä. Ei oo tietenkään kokonainen, mutta seuraavalla kaudella kun sellainen tulee, niin sitten mä avaan sen kokonaan. Okei, mutta avataan ekana nää normipalkinnot, eli tällaiset kolikot. Ei oo upgrade-tehopisteitä, mutta vähän olisi tänään aiheenakin pelata tässä pari peliä. Juu, tästä kerätään vähän kolikkoja ja jalokiveä. Sitten vähän tehopisteitä Lilille sieltä. Ai kun maistuu hyvä tästä. Hyvä pari kolikkoa taas. Sitten meillä on tänään nää pari starroppia. Okei, aloitetaan ekasta. Suoraan superharvinainen. Jaa, superharvinaisen. 100 kolikkoa ihan hyvä. Sitten. Ai harvinaiseen tällä kertaa, mutta 25 tehopistettä, kyllä sekin kelpaa. Superharvinaisen jäi. Hyvä kolikko. Tuleekohan mulle tänään vaan eeppinä? XP tuplaa jo. Myyttinä! Nyt voi tulla tosi hyviä palkintoja, katsotaanpa. Ja varusteballe voidaan lopettaa tää video. No en oikeesti, mutta oli kyllähän tässä mahkuja. Eppinä. Eppi se jäi kyllä, mutta 100 krediittiä, ihan hyvä. Vielä superharvinainen ja 50 tehopistettä. Ja vielä 2 starroppia. Harvinainen. 10 krediittiä ja sitten vielä satunnainen. Superharvinainen. No niin, ja sitten vielä legendaarinen starro. Tää on niinku oikeesti se, mitä mä oon toivonut. Ja PSG Shelly, se on tosi hyvä skini mun mielestä. Shellylle tosi hyvä skini tästä legendaarisesta starropista. Mä otan screenshotin vielä tähän. Otan tietenkin käyttöön. Sitten kun tuli teemaan, niin pelataan pari matsia. Mä laitan tänne, että ei saa häiritä kun videon aikana. Joo, ja tosiaan on lokkaamassa tätä lilyä, että vähän mun käyttäjää voi näyttää. Voi lisätä jos haluu tietenkin, mutta en lupaa, että täddään kaikkia tietenkään, mutta tossa on mun tunnus. Ja voitais ekana tähän videoon. Paljon sitä on mennyt? 3 minuuttia. No, jatkuu vaan. Okei, mutta ekana tähän videoon niin voitais ottaa pari matsia tossa rankatussa vai otetaanko ekana sitä yksin peliä? Mä kattelen questejä, mutta otetaan sille PSG Shellylle sitten ontelu. Tietenkin. Okei, kerätään tästä ekana nämä kubet. Tai jos toi Frank tulee tänne. Aika hienon näköinen skini on kyllä pakko sanoa. Oho, 2012. Mä en sen niin paljon enää tuonut, mutta kyllä näyttää ihan hyvältä. Katsotaan, varotaan. Toi Frankki on tossa. Alkaaks noi tiimaa? Kyllä toi Max on tossa sillä, että mä pahoin pelkää. Jos olisi Shelly 9 tai 10, niin sitten mä voisin mennä päälle, mutta kun toi Maxi on niin nopea taaskin, niin en mä uskalla. Oho, ja nyt siellä. No. Siitä otetaan tappia, mutta
Ihan hyvä ottelu antoi muuten, oli -5. Okei, ja näin sanoin pitäen, otetaanpa joku questi, niin saadaan vähän tänään taas. Okei, otetaan Gasilla. 1 tai 2 ottelua. Vaikuttaa aika hyvältä jengiltä. Ja sitten tämän videon aikana, jos te tykkäätte tästä Brawl Stars teemasta, niin mä voin kuvata tätä vähän enemmänkin mun kanavalle, jos te tietenkin halutte, mutta laittakaa sitten sinne kommenttikenttään alle. Okei, ja nyt on vähän paha keissi, kun siellä on melodia menossa, niin nyt on vähän paha keissi, niin mäpäs tyrmäilen tästä ton Nita myös. Tästä vedän pari, no ja siitä me kuollaan taas, mutta vähän hyvä ottelu toi sinänsä, oli vielä 1 pokaalikin tuli. Mutta vedetään 1 ottelu sillä Mortiksella tietenkin, sehän oli tässä pääasia, joka mä halusin tehdä. Missä se meidän tässä? Voin vaihtaa skiniä. No niin. Siis tosiaan mä yritän saada Mortikselle bronssi 1. Siis en siis missään rankatussa, vaan siis tälle Mortikselle taituruutta siis. No se tappaa ton Loria. Okei. Mä otan kun toi B ja mä en nyt tiedä, onks kauhean hyvä Mortiksella, niin. Okei, toi haluu tiimaa mukaan. Ai jaa, no sä halusit tiimaa. Mortis sanoi ihan oikein, että juu tiim. Sinähän halusit äsken tiimaa. Vitsi. Oota, mäpäs nyt vähän parannan itse, niin sillä on superit, niin. Mennäänpäs siihen eteen. Ai, se käytti ton varuste. Oi pahus. Tänne. B, iske muuhun. Mä vahoin veikkasin, että se tappaa se ja se saa 6 kubea, eli on aika paha keissi mennä sinne riitelee ton B-ankaan. Kyllä oli. Mä menen silloin kun se on low HP, mutta tästä jatketaan tänne pusikoille. B ja siellä tyrmäili. Jaa! Ja nyt se yritti kyllä mua, mutta ei osunut. Mulla on edelleen 0 kubea ja menee aika huonosti, mutta top 4 ainakin ollaan, että varotaan, että tää on joku 20 minuutin video sitten, tai suunnilleen. Jaa, mä oon BNK 1 vastaan 1. Okei, onko se ampuu muhun? Mennään tänne seinän taakse. Odotaan, se tulee sen superit. Ai, nyt on paha. Se on viimeinen varuste. Joo, se oli viimeinen. Seinän taakse. Ei edes osunut muhun. Sitten mä vähän. Siitä tyrmäillään. Ai, yhdellä laukasulla tappaa. Mut top 2 toi on, niin on toi 14 rankkia. Vähän vielä niin saadaan toi, mutta questi saatiin ainakin. Toi nyt ei ole vielä tietenkään loppunut tää kausi, mutta mä voin näyttää teille, että mitä. Mä voin tehdä videon tästä, kun mä upgradeaan Coltin ja 11 pelaa sillä. Ja voidaan tehdä myös rankattu video, joka kestää vähän enemmän eli puoli tuntia. Jos teitä tietenkin kiinnostaa, laita kommentteihin alle, että minkä idea. Että tykkääksä sä Brawl Stars videosta, se on eka. Haluatko että mä teen niitä? Ja mä varmaan teen ihan muutenkin niitä, mutta ihan vaan huvin vuoksi, että ihan kyseenalaista vaan. Ei oo pakko, mutta joo. Joo, mutta tästä otetaan kubeista. Tietenkin meikä menee tänne keskelle harppoon noita bokseja, mutta Eihän ei noita ottanut. Aika ihmeellistä. Onks toi Shell? Obvis. Ai. Nyt tuntuu pahalta. Ei. No. Se oli tyrmättä.
tälläkin kertaa, mutta menetetty 0 pokaali. Ei sitä pahempi, ei sitä pahempi. Tää Mortiskin on mulla 5 tasolla, niin pitäisi tähän vähän saada. Joo, mutta uusi passi kun alkaa, niin mä tuhlaan tietenkin ekana kolttiin ja sitten vasta menee Mortikseen ja muihin. Varmaan Sellykin menee pikkuhiljaa sinne 9 ja 10, että se Selly pääsee vähän korkeammallekin tasoille. Okei, nyt kyllä vaikuttaa aika hyvältä väältä pelaa. Mortik, mikä toi tyyppi? Onks mä niin vanhus, että mä en tiedä mikä toi rämäpää on? Onks toi joku uusi? Mä en kyllä nyt ihan tarkalleen tiedä mikä toi on. Oi! Nyt on paha. Nyt on paha. Siis mä en tiedä mikä rämäpää toi on, mutta mä menen tyrmäile kyllä sen tästä. Ja siitä tyrmäyty joku tollanen. Toi oli joku skini! Ai jaa. Ei, no siitähän mutkin tyrmättiin, mutta siitä menetin 2 pokaalia, mutta niin kuin mä sanoin, että mä en oo kauhean hyvä pelaa Mortiksella edelleenkään, niin joo, mutta koetaan nyt saada, sori. Ja vielä kerran sanoa, että mä oon ihan surkea ja jos no niin, nyt on sentään. Mä en tiedä onko noin botteja, mutta kyllä botit yleensä. Nyt kyllä pitää voittaa. Nää on kyllä varmaan botteja, eli ei ole oikeita pelaajia. No just oli sanomassa, että ei oo oikeita, mutta kyllä noi vaikuttaa ihan hyvin pelaavilta. Mitä? Keskeltä on vielä jätetty. Mä menen keskellä. Ihan varppipena. Toisketaan. Sit vähän vielä otetaan kubeja. Sit pari kubea. Ja siitä jätettiin mulle keskelle aika hyvä maku kyllä. Ja sit vähän lakuu. Topii! Oi, kun pahuus, loppuammukset. Pahuus kun mä sottasin ihan ohi. Mutta nyt on 10 kubea ja mennään tässä aika hyvin. Tarkistetaan nää puskat. Aha, ja täällä olikin joku. No, ei ollut vaikea kyllä tappaa toi meisi ainakaan. Sieltä vielä 1, jos tulisi jostain pusikosta. On nyt 11 näitä, niin. Aha, siellä on Willow vai mikä? Willowko toi? Ja sehän sieltä tyrmäillään ihan helposti. Ja sit tehtäviä ja päivän toinen starroppi. Mulla on mut teille päivän eka. Naputetaan tässä. Harvinainen. Taas tehopiste. Mä tykkään kun näistä tulee tehopisteitä, niin se on hyvä. Jos tulee tehopisteitä, niin se on aina hyvä. Meikäläisellä on noita kolikoita 4500, melkein kohta 5000. Mut vielä vähäsen, vielä 2 ottelua pitäisi voittaa, niin mä pääsen tohon taituruustasolle pronssi 1 tolle. Basilla voidaan ottaa 1 ottelu. Ihan muillakin rämäpäällä. Toi on ollut kyllä joskus ilman skeni, toi Jesse skeni. Ja sit mennään tonne keskelle. Juu, keskusta ei ole vielä kukaan ottanut. Paitsi toi Amber. Tuleeko se tänne? Vitsin Amber. No, mä otan nää, ei mua kiinnosta. Joo, no, mä tiimaan vaan. Eikö se taju, että mä tapaan sen, mutta no. Ei sitä varmaan kiinnosta. Ja sit 1 tappo. Sori Amber. Oli ihan pakko missä 1. Jossain tässä puskassa. Tikkiä vähän sieltä. Tuleeko tyrmäytyä? Ja siitä 1 tikki. Ei! Miten mä kuolin tähän? No. Kuitenkin top
top 2, sehän on tosi hyvä. Ja vielä yksi ottelu siihen pranssiin. Ykkösen taituruustasoa. Joo, ja Mortiksellekin tosissa voidaan nostaa tänään joku skini. Esimerkiksi tämä Beatsi Mortis. Tää kyllä vaikuttaa tosi kivalta, on pakko sanoa, että eihän kyllä gemit riitäkään tähän, niin pitää kyllä tuhlata blingejä. Joo. Tää on tosi hieno skini. Joo, katsotaan. Tää on tosi hieno skini, siis tää flirttari Mortis. Tää yön noita Mortis on sillä ihan hieno skini, mutta kun tossa ei oo mitään. Tää on hieno skini näistä. Tää on kyllä oikeastaan Meha Mortis on kyllä näistä hienoja, mutta tähän Meha-kollektioon kuuluu Meha Colt ja kaikkia näitä. Paljon 15 minuuttia on tätä videoa mennyt. No. Jatketaan vaan pelaamista. Ei siitä enempää. Ja seuraava ottelu. Okei, ja siitä Daukki Roosa ja toi kyllä on hieno toi Rangers Proxkin. Niitä saa nykyäänkin varmaan ostettua jollain gemeillä, mutta kato. En mä nyt tuhlaa niitä mun gemejä. Niitä on, vaikka niitä on 59, mutta kun aina tulee välillä kauppaan niitä kesäaleskinejä, jotka maksaa ihan älyttömän vähän. Esim. Bellekin tuli viime aikoina ja sitä mä en kyllä ostanut, koska ei ollut Belleä, mutta kun toiset käyttäjät katoin, niin siellä oli Belle skin vissiin. Nyt mä en kyllä kuole. Ei voi olla huonompi tuuri, mutta no, se oli hyvä niitä. 0 pokaali. 1 ottelu, jos nyt voitettais. Jos top 3 riittää mulle. Mä oon kyllä ihan surkea pelaan Mortiksella. Pitäis no. Toi on tosissaan siis tai mikä ton nimiä tai mikäs tää on. Mikä tän nimi on? Joo, mä en kyllä El Primon päälle nyt ihan mieluiten tulis. Tai El Atomicon päälle mieluiten tulis. Ei kyllä ollu. Oi, nyt on vähän paha tilanne. Nyt sä et El Atomico tänne. Onks se AFK? Ai, taakse! Ja siitä vähän. Ja nyt vähän kadun kyllä näitä toimia, mutta mä pelkään paho, että mä en saa tuota tyrmättyä tota jätkää. Ei toiminut. Ei toiminut. -0 pokaalia, se on parasta, mutta mä haluan oikeesti näyttää, että mä osaan pelaa Mortiksella. Joo. Mut passien avaus tässä oli pääosa näistä. Voidaan nostaa jollekin tyypille. Nyt vois kyllä saada, kun on niin bottipelaaja vissä. Onko bottipelaaja? Kyllä taitaa olla. Okei, toi Gene on tuolla pahassa paikassa. Käytetään yksi tähän. Oi, nyt oli kyllä paha muuvi Gene. Mitä toi Gene nyt yrittää tuolla? Mitä mä teen? Ai, en voi jäädä botille. En jäänytkään. Tää on vitosteholla, kun tätä yrittää, niin tähän. Ihan surkeana. Ja tästä saadaan vähän tyrmäiltyä pari. Top 3kin riittää, niin jos nyt joku kuolis. Mä menen itekin kyllä täältä tappaan. Ja siitä vähän saadaan tyrmäiltyä Byronia. On enää 1. Toivottavasti mä saan den tapettua. Täällä pusko. Ei kyllä vissiin oo. Se meni varmaan keskellä. Ei minne sen kulmapuskaan meni. Ei se kyllä näis voi olla. Joo, mä katon nää puskat nyt ihan tarkalle, että minne Kyllä se se on toi Grommi. Juu. Ei toi edes osaa varmaan ampua. No. Se oli helppo ottelu.
Ja siitä pronssi 1 Mortiksella. Tän videon pääasia oli saattaa pronssi 1 Mortikselle tietenkin. Ja ostetaan jollekin tyypälle hyvä varuste tai kyllä kolttijat kitti kaikilla namuilla, mutta tällekin saisi jonkun hyperin tai jonkun vastaavan. Tälle tuli nyt joku varuste, mutta tää on kyllä paljon parempi kyllä oikeastaan. No. Vähän vielä katsotaan, niin päästä tästä videosta pois. Ja mulla on nyt kaikki. Juu, mutta sellykin pitäisi saada ja sillekin voidaan nostaa joku naamuvaruste. Otetaan tämä sitten. No oikein. Naatikarillekin voidaan nostaa. No mulla on kaikkea tällekin. El Primolla on kaikkea. Hyviä on. Tällekin on. No Frankillä ei kyllä oo. Voidaan ottaa tälle varuste. Tää vitostakin ehkä kestää 20 minuuttia. Mä kattelen, että voisinko mulla on Dynamiteille kyllä kaikki herkut ja tässä, että Charliellekin on tosi hyviä. Mä en edes tiedä mille tyypälle. Mulla on niitä taas tulee. Ei kun itse asiassa mä voisin nostaa Basille. Paljon mä tarvitsen? 2008. Kelatkaapa hetke. Varapoiju. Supervoimittari tulee heti uudelleen täyteen, mutta seuraava torpedon heitto ei lamaannuta vastustajia. Tai Rangdenlast Boots näkee kaikki supervoimansa. Se kun nää, no tää on kyllä. Ne tekee heti uudelleen täyteen. Seuraava torpedon heitto ei lamaannuta vastusta. Mikä näistä Basin varusteista on parempi? Laittakaa kommentteihin, mä en tiedä. Mut Spiken varusteet on kyllä mulle aika tuttuja. Eli Spike ampuu 3 sarjaa pika-ammuksia, joka suuntaa aiheuttaa tuhoa kullakin asemalla. Latauksiottelua kohti 3 tai kasvivoimaa. Spike kasvattaa omia joukkueensa suojaksi ison kaktuksen, jolla mä en itse asiassa kyllä kaikki käyttää kasvivoimaa, mutta 3 sarjaa, joka suuntaa aiheuttaa. Mä veikkaan, että tää kasvivoima on kyllä mun mielestä paljon hyödyllisempi varuste. Joo, mutta joo. Kyllä tää Sellyskin Legestarropista on hieno. Onko se ainut? Joo, mulla olisi kaikkiski. Onko rank? Mä katon kaupassa, että onko mulla kaikkiski nyt sellyä. Se on oikeesti. Joo, komeeta on kaikki paitsi jalo-hopea-selly ja jalo-kultaselly. Mut hieno homma, mulla on toi PSG-sellykin. Joo. Hieno homma. Mut tähän me nyt varmaan lopetellaan, mä veikkaan. Jos tykkäätte tästä teemasta, niin pistäkää kommentteihin alle. Mutta ei muuta kuin moro!